No niin, nyt uusien silmälasieni kanssa tuin tähän juomaan Nokon Juicy Breeze Limited Edition hiilihapotettu. Tässä on rasvaa, ei ole laisinkaan eikä hiilihydraattia. Ja niasiini ja muut messissä. Ihan perinteinen siis. Semmoinen mehukas kieltämättä. Vähän ehkä mango. Voisi tulla kyseeseen ehkä jopa persikka. Näitähän on vaikea kyllä aina tunnistaa. Vähän semmoinen hapan maku. Ei välttämättä pahalla tavalla, ihan hyvää. Mutta yllätti. Ihan ok juoma, mikäs tässä. Vähän semmoinen B-vitamiinin maku. Kyllä, toisaalta. Aikoinaan oli semmoisia mehujuomia. En muista nimeä, mutta se oli keltainen väriltä ja siinä oli B-vitamiinia lisätty. Ja se maistui vähän omituiselta, niin sama tunnelma hyvin pitkälti itse asiassa. Se oli kyllä piristävää, että siinä mielessä hyvä. Kyllä näitä voi juoda 4/5.